Kiitos. Ja hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Paikalla oli ainakin hyvin monelle on niin kuin jo hyvinkin tuttu toi alusta. Ja kerran vielä pitäisi ainakin nyt seurata ja kuunnella tarkemmin. Mutta jos tuosta alun videosta saisi sellainen käsityksen, että se olisi se tietoalusta niin kuin valmis, vai mikä tietojärjestelmä koskaan on valmis, niin en niin kuin jättäisi itselleen sellaista mielikuvaa, että sitä kehitetään koko ajan. Jos olette viimeksi nähnyt sen vaikka pari viikkoa sitten, siellä on paljon jo uutta sisältöä ja niin poispäin. Mutta mä kerron ensin siitä vähän niin kuin toimeksiannosta. Näytän sen monelle tutun Miro Mindmapin. Käy se pikaisesti läpi, missä sit tulee vähän taustoisen alustan kehittämisen. No Antti laittokin se siihen jo. Noin, nyt tää hiiri tänne. Ja sitten käydään käyttöliittymää pikkasen läpi pikaisesti. Ja mullako oli 20 minuuttia aikaa. Selvä. Eli toimeksiantohan tässä oli niinku tällainen tyhjä, että nyt tarvitsisi kartoittaa kaikenlaisia tietolähteitä, mitkä niinku antaisi jonkinlaista tietosisältöä tähän osaamistarpeiden ennakoinnin niinku teemaan. Sitten piti kartoittaa näiden kumppaneiden kanssa, että mitkä olisi niitä oleellisia tietoja. Ja nyt voi lähteä zoomaan sitten. Eli tänne on nyt tehty tällaisia suunnitelmia, kartoitettu näitä valtakunnallisia tietolähteitä. Ja piti pääasiassa keskittyä vielä sellaisiin, missä olisi valmiit niin kuin ohjelmointirajapintoja, kun yksi speksi oli sellainen, että järjestelmä olisi tarkoitus niin kuin automatisoida, ettei niitä tarvitse kuukausittain tai viikoittain päivitellä. Kaikki tietohan on jossain, mutta tämän koko järjestelmän, zoomataan vähän ulospäin, idea oli sellainen, että tulisi kootusti haluttua tietoa järjestelmään, minkä kuva on sitten piirretty tekninen speksi tähän, että okei, me tarvitaan sinne, niin kuin, puhun nyt vähän teknistä löpinää, tarvitaan sinne rajapintoja eri lähteistä, missä me tallennetaan tietoa, meidän tietokantaa, sinne joku pilvipalvelu ja sitten erilaisilla tekniikoilla rajapintoja sisään. Ja sitten tuo käyttöliittymä, mitä me kohta katsotaan, niin se on sitten yksi pieni osa siitä, ja se on nyt tuo web-liittymä, mitä tarkistella se ei ole valmis, vaan siellä näytetään nyt sellaisia tietoja, mitä me ollaan, ja nyt sukelletaan tämä kartasta tänne vasempaan reunaan. Eli täällä on näitä kumppaneita, niiden kanssa on pidetty näitä työpajoja, mitkä on niinku oleellista tietoa tämän teeman ympäriltä, mitä niinku tarvittaisiin. Näitähän ei voi niinku yksi keksiä, vaan sitten on nyt porukalla katsottu, mikä tieto kiinnostaisi ketäkin kumppania, minkälaista siellä jo on, olisiko niillä tarjota jotain tähän niinku sisältöä tähän koko kokonaisuuteen, olisiko sieltä jotain rajapintoja, millä saataisiin tallennettua tänne ja näytettyä sitten jossain käyttöliittymässä ulospäin. Sitten on kartoitettu myös niin kuin muun Suomen hankkeethan on, niin ollaan nyt niin kuin otettu tällaisia hankkeita aikaisempia olemassa olevia, että mitä ne on tehnyt, onko niillä jotain annettavaa tähän, sielläkin on niin kuin oppilaitoksia erilaista ennakointia teeman ympärillä ja osaamistarpeiden ennakointia. Ja sitten muusta maailmasta niin jätetty vähän se, niin kuin vaikka Suomi tulee jälkijunassa. Ja sitten ollaan niin kuin katsottu näitä oleellisia piirteitä. Että tämä ei siirrykään, laitetaan tuo piiloa tuohon reunaan, että sitten toinen ei näy. Eli oleellisia tietoja työpajoista, kumppaneita haisteltu, niin mitkä ne on? Niin Antti just mainitsi ne teemat siinä. Nyt voidaan vaihtaa tuonne toiseen. Toi. Eli se on sitten tilannekuva, on se datasisältö, minne puolelle me imetään sitä dataa. Ja sitä tulevaisuuskuva on se Antin mainitseva tulevaisuuskuva, missä on sitten enemmän niin kuin pidemmän aikavälin ja ennakointityöpajojen tulokset ja sellaista sisältöä tarkoitus laittaa ja info meistä. Ja tällä etusivulla on ihan tällaisia vähän mainoksia, ehkä käyn nyt tätä läpi näin niin kuin hyvin nopeasti. Ja nyt hypätään suoraan tuonne tilannekuvan puolelle. Ja siellä oli nyt teemoitettu, Antti mainitsi jo nämä, ne on nyt täällä nappeina, koulutus, työllisyys, väestö ja elinvoima. Ne on niin kuin nähty, että ne on ne oleelliset,
kun jos ei ole väestöä, niin ei ole ketään, ketä kouluttaa, tai jos ei ole elinvoimaa jollain alalla, niin eihän sille alalle kannattaa kouluttaa. Eli siinä on niin hyvin monta muuttujaa, mistä lähdetään sitten purkaamaan, mikä tieto voisi tarjota jotain ennakoinnin vaikka työpajojen työskentelyn taustaksi. Ja nyt mä näytän vähän, siis ollaan nyt toteutettu, nämä tulee ihan suoraan niin kuin jotkut luvut, nämä päivittyy automaattisesti tänne, se vastasi siihen johonkin, tiedot päivittyy niin kuin lähes kaikessa sisällössä nämä nyt ajetaan joka yö. Tämä sisältö on tullut tänä aamun 4. Että niitä on ajastettu ohjelmallisesti yöllä päivittymään sinne. Ja sitten se kerää ihan historiaa, että kun osoittaa jotain lukua, niin näkee sitten käppyrää. Tässä on tehty näin. Tässä on esimerkiksi koulutusasteen avaintilastoja, siellä on niin tutkintojen suorittaneiden määrät, miten ne on kehittynyt, valmistumisen, työllistymisen osuudet. En käy näitä kaikkia läpi, näytän muutamia poimintoja ja selaan tämän läpi. Sitten tässä on niin mielenkiintoinen esimerkiksi oppilaitoksista valmistuneiden sijoittuminen. Sehän on niin hyvin merkityksellinen, että jos valmistutaan pelkästään työttömäksi, niin sehän antaa kyllä selkeän indikaattorin, että osaamistarpeita ei niin sillä alalla tarvita, ainakaan niin paljon. Niin tähän on tehty sitten kaivettu esimerkiksi tämä tilastopalvelu Vipusesta, oppilaitoksen niin taulukkotietoa, mikä ei ole kauhean informatiivista toisaalta, mutta sitten se puretaan visuaaliseen muotoon. Tässä on, että esimerkkinä nyt salpaus. Täällä on otettu eri oppilaitoksilta sit vastaavia tilastoja. Niin tämä on niinku sijoittuminen 1 vuotta valmistumisen jälkeen, aikasarja, kaikki opintolinjat yhteensä. Niin täällä on sitten määritelty, että päätoimisia työllisiä, niitä voi klikkailla pois. Niin kuin näytän nyt tämän käyttöliittymän toiminnallisuuksia. Ja sitten näkee, miten ne määrät on kehittynyt. Että työllisiä on tuon verran tullut 23 työttömäksi jäänyt. Ja sitten kun halutaan kumminkin pureutua alaspäin, niin tämä näyttää saman niin kuin prosentuaalisesti, kun täällä edellisellä sivullahan se heitteli sitten nämä opiskelijamäärät, niin niitä voi verrata niin helposti toisiin vuosiin toisiinsa. Ja sitten siitä voi pureutua niin kuin opintolinjoittain. Tuossa on esimerkiksi viimeisen tilastovuoden salpauksen, tämä on erikokoisia opintolinjoja, että minkä verran tämä on palvelualat, ne on työllisiä, noin poispäin, ja niin kuin eri opintolinjojen työllistymisasteet. No siitähän pitää vielä, että se kertoisi jotain, niin pureutuu vielä niin kuin yhteen linjaan ja ottaa yhden linjan aikasarja. Niin tässä on sitten tehty tällä vuosien saatossa, tämä on lähihoitajapuolelta työllisten määrä valmistuneista on kehittynyt tolleen, opiskelijamäärätkin on vaihdellut. Tässä on niin kuin purettu taulukkotilasto tällaiseen visuaaliseen muotoon. Sitten täällä on, hyppään nyt jo seuraavaan. Esimerkiksi vieraskielisten opiskelijoiden osuudet on kiinnostanut. Täällä on purettu, kun on puhuttu, että onko järjestelmä skaalautuva, niin täällä oli ensin Päijät-Häme, mutta heitettiin Samplex kanssa vähän muita maakuntia tänne. Mutta tuosta vaikka otetaan Lahti, niin siinä näkee vaikka vieraskielisten opiskelijoiden, tämäkin on taulukkomuodosta purettu visuaaliseen muotoon, mistä voi tehdä helpommin johtopäätöksiä sitten, miten homma on edennyt. Niin Lahden ammatillisen koulutusten niin kuin ulkomaalaisten vieraskielisen kehitys on mennyt ihan ylöspäin. Sitten jos klikkaa vähän kouluasteesta yliopistokoulutuksen, se nyt on luonnollisesti piikittää näin tuon LUTin takia. Ammattikorkeassakin on, ja näitä on, otetaan toi yhteensä pois, kun se loiventaa noita muita niin paljon. Niin näkee sen kehityksen helposti, ja siitä voi tehdä johtopäätöksiä tai sitten ei tee. Ja sama esitetty vähän eri muodossa täällä PowerPoint-visualisoinnin. Näitä on tehty, niin kuin, suurin osa näistä automaattisesti on tehty noilla JavaScript-kirjastoilla lennosohjelmallisesti piirretään ne, niin kuin joka kerta kun täältä päivittää, niin se piirretään uusi. Et se on sellainen helppo, nopea tapa tehdä niistä täysin automaattisia. Tuossa oli tuo koulutuspuoli. Sama homma on oikeastaan täällä työllisyyspuolella. Vähän eri tavalla tehdä. No, tässä myös näytetään nämä käppyrät, noista viimeisimmät eri tilastoja. Täällä on keskitytty just Päijät ja Kanta-Hämeen niin osiin.
Avointen työpaikkojen kehittyminen viimeiset. Ja päivitykset on just, no tämä tilasto päivittyy 9 ja niitä ei samaan aikaan voi päivittää taas se palvelin kaatu, että niitä on ripoteltu pitkin yötä siellä raksuttaa sitten. Varmaan tämän takia eilen oli ongelmia vähän pilvipalveluissa, kun päivitettiin koko aineisto, mutta ei kerrota sitä eteenpäin. Ja sitten tänne on tehty erilaisia työttömät työnhakijat kunnittain. Toi oli koko maa, toi oli Päijät-Häme. Tänne on otettu just vaikka palveluissa olevat niin kuin laaja työttömyys, ulkomaalaisten osuus, pitkäaikaistyöttömät, tämä käyrä täällä sisältää niin kuin Päijät-Hämeen tilasto. Sitten kun hiirellä scrollaa tuohon, niin tooltipissa näkyy sitten vaikka, että mikä on se osuus Päijät-Hämeen tietyn Lahti. Että se näyttää ne kaupungit tuossa sisällä, tämä yhteyspalkki on niin kuin tuo koko maakunta. Avoimissa työpaikoissa toimialoittain ihan sama. Täältä saa näitä suurimpia, jos haluaa pureutua toisille alueille, miten ne on kehittynyt. Se on aika hassu, että se menee niin kuin ihan samanlainen käppyrä on kyllä koko maa, Kanta-Häme, Päijät-Häme. Tai en mä tiedä, onko se hassu. No mulle se on hassu, että miksi se kaikkialla menee ihan samalla tavalla. Mutta väestö. Täällä on ihan sama käppyrä tehty, että tämä tieto niin kuin kerätään, mitä ollaan haluttu kerätä tähän yhteen. Ja eihän se ole valmis, kun mikä on kaikki tarvittava tieto sitten mihinkäkin johtopäätökseen. Sitten se pitää lisätä sinne, niin sitten se on taas valmiimpi kuin viimeeksi. Tämä on mielenkiintoinen väestömäärän kehitys maakunnittain. Tällainen chartreissi, mikä näyttää niin kuin ihan juoksevan aikasarjan. Niin näkee hyvin kyllä, että miten se pyramiidista on nykyään mennyt ylös alasin pyramiidi. Tässä on virallinen tilasto tuo 24 asti, ja siitä eteenpäin se on tuo ennuste, virallinen ennuste, väestöennuste. Toisella sivulla on sitten Kanta-Hämeen puoli, että täällä on tehty erilaisia käyttöliittymäkokeiluja. Samoin tästä pääsee pureutumaan ihan, että minkä verran on niin kuin vaikka työikäisten väestökehitys. Että jos niitä on ollut 90 130 000, 2000, se on tippunut 5 000. Et työikäisissä ei ole kauhean heitto sille ollut. Mutta jos vaikka eläkeikäisiä menee, niin sitten täällä 72 vuonna niitä on ollut 20 000. 2000 niitä on jo 30 000. Nyt niitä on 60 000. Ja siinä se niin kuin pysyy nyt suunnilleen aikatasaisen. Eli voi tehdä tällaisia erilaisia visualisointeja vaikeasti luettavasta taulukkodatasta. Sitä tonne on niinku kerätty. Elinvoimapuolella. Täällä on ihan mielenkiintoinen tällainen mediaseuranta tehty, missä sitten Elyltä seurataan merkittävimpiä elinvoimauutisia. Ja voi klikkailla vaikka Päijät-Hämeen uutiset. Siitä tulee suoraan niin kuin viimeisimmät oleelliset, voi klinkkaa, nyt kun mä en saa enää tätä auki, kun tämä on esitysmuodossa. Noniin. Tosta pääsen sulkemaan. Tai sitten hakee jotain hakusanaa, vaikka jos kiinnostaa niin kuin Fazer, niin se hakee niin kuin Fazeriin liittyvät merkittävimmät uutiset, mitä tähän on poimittu ja niin poispäin, linkkeineen ja mihin se liittyy. Erilaisia kokeiluja on. Tämä kokeiltu jotain tekoäly-chatbottiikin ja sitten ravittiin päätä, että mitä sillä voi tehdä tai miten sitä voi hyödyntää, niin se jätettiin varastoon ottaa ehkä jatkokäyttöön. Ja tekoälyhän tässä on silleen käytetty, että en mä ole noita oikeastaan koodannut, että mulla oli se GitHubin Copilot, että sanoi, että mitäs nyt tehdään ja sitten sanoi, että tehdään näin. Tai no ei sen ihan noin mene, mutta kumminkin. On se iso apu ja se tehosti ehkä 95% niin kuin työajan käyttöä tämän koodaushommassa. Silleen hyvä. Tehokas työkalu tällaiseen tapaukseen. Kun jos tilastokeskukselle lähtee ison pyynnön, että anna kaikki data tältä alueelta, sieltä tulee sen 40 000 riviä sellaisessa puurakenteessa. Sitten ne pitää jokainen käy yksi kerran, tämä ohjelma ja lähdetään kantaa tuohon riviin. Niin tässä sanotaan, että tässä on tämä rakenne, sitten se lukee sen, ja sitten se oikeastaan auttaa sen, se käy läpi ne rivit. Niin kun se on tällainen monotonisen työn hyvä apuri. Pääsinpäs puhuu tekoälystä minäkin. Mutta niin kuin tällainen. Mikäs täällä oli?
tulevaisuuskuvapuolelle. Tänne on sitten otettu esimerkiksi vaikka tämän osaamisen ennakointifoorumin raporteista, mitkä on kanssa niin taulukkomuodossa tullut, niin pääsee pureutumaan valtakunnallisista koulutustarpeista tai sitten koulutustarpeen muutoksista, minkä verran niin kuin milläkin alalla koulutustarpeet muuttuu. Nämä on tehty niiden työpajojen perusteella, niiden raportit tai prosentuaalinen muutos. Täältä voi tehdä valmiiksi niiden tekemien johtopäätösten mukaan omiin johtopäätöksiä. Sitten täällä on jotain työpajan tuloksia, mitä meillä on ollut, että näitä on tehty johonkin sanapilveen ja sitten merkittävyyksiä ja mahdollisuuksia sun muita. Tiivistelmiä laadullisista raporteista. Nämä on ihan normikoupailutin. Teet tästä tiivistelmän, niin se poimii noja. Voidaan melkein mennä kysymyksiin.